on tottunut siihen peltikaton. Oliko Aretsossa hyvät ilmat? No ei ollut kyllä. Mä katsoin, että siinä sunnuntaina niin osalla oli toppatakit päällä, kun ne ratsasti. Välillä oli muutama hyvä päivä, mutta sitten välillä oli ihan sairaan. Joo. Ja satoja. No niinhän sä vähän sanoit jo lähtiessä, että monesti siellä on ollut kuitenkin vielä kylmää. 2 vuotta sitten oli paljon paremmat ilman. Silloin kun me grillattiin ulkona ja nyt ei puhetta. Joo, joo. Joku sanoi, että toissapäivänä oli Saksassa ollut jo 21 astetta. Okei. Sulla on pää kutistunut. Niin. Onko sä vähän laihtunut? Niin? Päässä. Niin.